Moikka moikka ja tervetuloa tämän video kyytiin ja nyt ollaan tosissaan kyydissä eli välittäjä Liimpää kyydissä ja mulla on todella kiva, viehättävä, todella hyvällä maulla remontoitu kaksi ja myynnissä tässä Nokitontun kuja 4 ja me ollaan juuri tässä, taloyhtiö on tässä vasemmalla, näkyykin tuossa toi plakaatti ja mä ajattelin, että mä näytän tällaisella autovideolla, mä tykkään näitä tehdä pitkään näitä autohommia tehnyt myös, asuntoja ja autoja, niin näkee niin kuin tämän, myös tästä auton kyydistä tämän erittäin nopean reitin tuohon metroasemalle ja sitten Tapiolaan ja sitten Tapiolasta jatketaan vielä Helsingin keskustaan, eli tulee sillä tavalla niin kuin monipuolinen video. Ja jos et ole tuosta Nokitontun kuja 4 kaksiosta vielä nähnyt muita videoita, mä oon ottanut vähän dronea, tehnyt esittelyvideon, tehnyt läpikäyntivideon, laitoin myös TikTokkiin video, jossa sitä pystyvideolla kerron asunnosta ja näytän asuntoa. Ja sitten vähän vielä siitä pihapiiriä ja sitä reittiä siihen. Ihan voi sanoa, että takapihalta niin pääsee lähteä sitten tuohon puistoalueelle, Tontunmäen puistoalueelle. Se on todella kiva lenkkeillä. Oli sitten talvi tai kesä, koska talvella siellä on hiihtoladut. Nyt kun oli semmoinen talvi, että oli paljon lunta, niin hiihtoladut oli sitten käytössä. Se on tosiaan muutama minuutin matka tähän metroasemalle ja tenniskeskus on tuossa vieressä ja sen vieressä sitten toi Kupla Esport Center, jossa on sitten juoksua ja salibändiä ja futiskenttää. Ja sitten tietysti jäähallia siinä, isot futiskentät. Että urheilupuisto on ihan siinä kävelymatkan päässä. Ja tähän pellolle tullut tosi paljon uutta taloa ja alue siinä mielessä kasvaa. Ja kuulin juuri asunnonomistajat, että tämä keltainen yhtiö tässä niin ovat tehneet sen päätöksen, että pistävät nuo matalaksi ja siihen rakennetaan sitten uudet talot ja paljon lisää neliöitä, eli sillä tavalla sitten omistajat varmaan siitä kyllä ihan iloiseksi muuttuvat, vaikka tietysti aina vähän saa karua, että se koti laitetaan aika matalaksi, mutta sitten syntyy onneksi uutta. Tämä on nyt tämän hetken tieto, katsotaan miten se etenee. Mutta nyt sitten Tapiolaan päin tästä Merituulen tietä ja sitten Tapiolan niin sanotusti talon alta, kun ollaan menty, niin sitten käännetään sinne oikealle ja mennään länsiväylälle päin. Mutta tosta tosiaan Tontunmäestä niin on mahdollisuus myös sitten, jos tuonne Helsingin suuntaan on menossa, niin Haukilahden liittymää hyödyntää ja sitten taas jos menee länteen eli Espoonlahteen päin ja siitä sitten Kirkkonummea kohteen ja ehkä sitten loppujen lopuksi Hankoon asti, niin sitten pääsee siitä Matinkylän kohdilta liittymään Merituulen tieltä sitten tuohon länsiväylän. Anteeksi. Siellä rakennetaan myös uutta kukkatalo Maritan naapuriin, joka on tämmöinen legendaarinen kukkakauppa tai kasvikauppa tai kukka- ja kasvikauppa Tapiolassa. Ja tässä sitten nähdään kohta toi Tapiola-alue, jossa myöskin edelleen rakennetaan uutta, mutta sinne on jo syntynyt tosi paljon uutta. Ja on kyllä muuttunut edukseen Tapiola, että jos et ole vielä uudistuneessa Tapiolassa käynyt, niin kannattaa käydä. Ja ainoa on nyt avattu kokonaisuudessaan ja tietenkin sitten metro pysähtyy, pääsee muutamassa minuutista tuossa Tapiolaan ja sieltä sitten ostoksille ja taas muutama minuutti metromatkaa, niin sijainnin puolesta kyllä todella hyvä. Niin tässäkin on minusta hieno asia tässä uudistuneessa Tapiolassa, että on otettu tämä taskumattimuoto myös noin uusiin taloihin käyttöön. Ja sitten tämä vanha rakenne, jossa mennään sitten talon alta, niin sekin on mukava asia. Aikanaan nuoruudessa, kun on asunut tuossa Pohjois-Tapiolassa 87 vuodesta 94 vuoteen, kun sitten muutin omille, niin silloin oli tämä sama rakenne ja nyt sitten remonttia ajan, niin se oli avoin, mutta nyt ollaan palattu taas ja nyt mennään kohta tuohon tunneliin ja siellä onkin talo päällä. Todella, todella kiva asia. Ja metro tosiaan tekee sen, että kun muutaman minuutin kävelee siitä Nokitontun kujalta metroasemalle, niin sitten tosiaan muutamassa minuutissa niin on jo Tapiolassa ja 5 minuutissa Otaniemessä ja 10 minuutissa Lauttasaaressa ja 15 minuutissa Helsingin keskustassa. On se aika huikein hieno asia. Ja ei mene kyllä enää kovin kauan, niin Espoonlahden laajennus sitten tulee käyttöön metrossa, eli sitten pääsee myös lännen suuntaan. Ja niittyy musta Matinkylästä jatkaa vielä matkaa Kaitaalle ja Soukkaan ja Espoonlahteen.
niin asiat kehittyy ja uutta syntyy. Nyt mennään tästä talon alta ja sitten koukataan tuonne länsiväylälle ja mennään sitten keskustaa Helsinkiin Ruoholahteen. No, se ei ole ihan keskustaa, ihan sen keskustaa varmaan ajan, mutta Ruoholahteen mennään ja varmaan laitetaan vähän tuossa nopeutusta hetken päästä, niin näkyy se reitti sitten nopeutuksena. Ei, kiitos kun katsoit tämän videon. Toivottavasti katsot vielä loppuun näyttämään reitin. Jos ei se ole sulle tuttu, niin voi olla silti mukava katsoa. Ja toivotan sinut lämpimästi tutustumaan tuohon erittäin viehättävään ja hyvällä maalla remontoituun Noki Tontunpuja 4-2 on. Lämpimästi tervetuloa, toivottavasti nähdään siellä. Ja jos et löydä näitä muita videoita, niin pistä mulle viestiä tai soita tai laita sähköpostia, niin mä lähettelen sitten niitä sulle. Kiitos, moro moro! Kävi vanhanaikainen, laitoin rekin pois, vaikka piti laittaa se nopeutus päälle. No mut laitetaan tästä valoista nyt sitten se nopeutus päälle. Näin, zuips! Se on tosiaan 5 minuuttia Tapiolasta Ruoholahteen. Noveta kyytiä. Palataan. Moro moro.